Ai moi! Moi! Mä tässä vähän pakkailen varusteita, koska tänään ollaan lähdössä yöjunalla napapiirille. Rovaniemelle meillä lähtee juna Helsingistä noin 11:30 yöllä. Ja sitten me ollaan yöjunassa ja päivällä sitten 11 aikaa ehkä suunnilleen Rovaniemellä. Jep. No niin, nyt sisälle. Ja yläkertaan. Kumpi suunta? Täältä pääsee ylös. 209 ja 209 ja 210. 20. Mitä sanoit? Että mikä hytti? 209 ja... Onks tää se? Jukka? Se on 209 ja Mitä näin pieni? 210. Avaappas verho. Verho auki, niin näkyy. Ja me saatiin tää puoli. Hyvä. Lähtee nyt. No, täällä on lista, mitä ravintolavaunussa on. Pyyhkeet ja VR vettä. Kiitos. Sulla on ruokailuohjelma, mulla ei oo ruokailuohjelma. Aivan. Ai, no tää on sentäs. Jukka, sulla ei oo kelloa, mulla on kello. Kiva. Jukka, mulla on kello. Hyvä. Anna mä kuvaan sitä. Moikka moi! Tässä mä esittelen teille mun yläsängyn. Eli täältä löytyy kello, lamppu, avain ja sitten täältä löytyy tietysti kiesi. Ja siis tämmönen pesumyssy, jota jotkut pitää päässä, ettei hiukset kastu. Ja palas saippua. Sitten täältä löytyy vielä veeran vettä ja pyyhkeet. Oikein hyvää melkein yöillan jatkoa. Hyvät matkustajat, tämä on yöjuna Rovaniemelle. Seuraavat pysähdyspaikkamme ovat Pasila, Tikkula, Riihimäki, Hämeenlinna, Toijala ja Tampere. Hyvää matkaa! Mä aion olla herillä ainakin Tampereen asti. Vasta Tampereella mä haluun, että sä lopetat vasta Tampereella lukemisen. Toijala och Tammerfors. Trevlig resa. No niin. Moikka moi täältä päin. Dear passengers, this is a night train to Saanko tulla Rovaniemi. kuvaa? Our following stops are at... Moikka taas. Nyt katsotaankin vähän vessaa. Täältä löytyy WC, jonka painike on tossa. Vessapaperia. Sitten on vielä käsisuihku. Lavuaari. Toimii. Sitten vielä kaikista erikoisin on vettä. Tämmönen. Tän pystyy muuttamaan suihkuksi. Täältä löytyy saippua. Suihku, toivottavasti toi suihku tänne päälle. Noniin. Sitten jatkamme taas seuraavalla videolla. Moikka moi! Jukka täällä. Kyöstin kanssa ollaan vaunussa 54 paikat 209 ja 210 matkalla Rovaniemelle ja alasänky mulla, yläsänky Kyöstillä.
suihkuraikkaana just kävin tuolla testaamassa suihkun. Oli erittäin mukava junassa suihku. Ikinä en ole sellaistakaan kokenut ja nyt koen senkin ihanan Kyöstin kanssa ja kohta lähdetään. Tuli kuulutus ja Kyösti meinasi, että se on hereillä Tampereelle asti, että mun pitäisi lukea sinne asti. Katsotaan miten käy, mutta kohta lähdetään. Noniin, seuraavaksi kiivetään ylös sänkyyn. Niin. Jos toi pysyy tossa hetken. Ja sitten kaikille taas hyvää illan jatkoa. Ja seuraava video tulee ihan tuota pikaa. Tää liikkuu! Jukka! Hei! Nyt! Ota tää! Mikä tää? Tää kamera! Mun pitää päästä kuvaamaan! Joo. Jee! Tää lähti itse asiassa etuajassa. Tää ei olisi varmaan saanut. Tää lähti. No, nyt mennään. Ui, tää keikkuu! Jee! Ootko sitten kuvailla vai? Joo, otan videota. No niin, nyt ollaan täältä Helsingin keskustasta lähdetty liikkeelle. Seuraavana tulee toi Pasila. Tää aika paljon keikkuu. Pasilan jälkeen tulee toi autoina asema. Mitä tapahtuu? Autovaunu perään. Ei ole kiinni. Mikä on vielä kiinni? En näe. Lähdetä pitää. Tuossa on kiinni. No, mikä tämän homman nimi on? Ei, se tulee päin. Kohta kolahtaa. Oho. Ai, ja nyt ei näe kyllä enää mitään muuta. Moikka moi taas teille katsojille täällä. Nyt ollaan parin tunnin päästä täällä Lapissa. Helsingin niin. Kato kuinka paljon puutavaraa. Mä näin jo. Oulussa. Ihan hurjat määrät. Olisiko kiva asua tossa? Joo. No niin, hyvää huomenta täältä vaunun 54 hytistä. Olemme juuri tuossa lähteneet Oulusta ja Oulussa me oltiin tuolla ravintolavaunun puolella tutustumassa ravintolavaunun palveluihin ja tarjontaan ja sieltähän löytyi Kyöstille oikein maukasta aamupalaa, eli oli marjamysli, jogurttia ja ruisleipää ja kaakaota. Ja sen jälkeen me seikkailtiin täällä, etittiin omaa hyttiä ja oli tapahtunut aika erikoinen juttu. Siis minun mielestä mä en uskonut Kyöstiä, että Kyösti sanoi, että mennään tästä ylös. Mä sanoin, että mennään sinne viimeiseen vaunuun, koska se oli meillä lähtiessä Helsingistä se meidän vaunu. Mutta niitä vaunuja oli tullut jossain vaiheessa matkaa lisää. Ja me käveltiin junan päähän ja sieltä löytyi vaunu 50. Niin sitten meidän oli käveltävä takaisin. Yhtään ei ole tietoa, milloin niitä vaunuja on lisää tähän junaan tullut. Oisko Tampereella sitten, Kyösti veikkaili. Ja mehän ei mitään huomattu, koska me on ihan nukuttu. Ja yö meni oikein hyvin. Itse näin viimeisenä asemana Hämeenlinnan, koska ilmeisesti Kyösti oli yläsängyssä nukahtanut siihen mennessä. Ja me ei nyt ehkä ihan jokaisella asemalla tullut herättyä, mutta
hyvin nukutti. Herätys havahtui siihen, että kun juna pysähtyy, niin sitten kun ne vaunut kolahtaa, niin siihen vähän havahtui, että jaha, nyt ollaan taas jossain. Mutta siitä heti sai unta uudestaan. Noin. Ja matka jatkuu kohti Rovaniemeä pari-kolme tuntia. Saavutaan Rovaniemelle näköjään. Miltä näytetään Rovaniemellä? Vähän oudolta. Katso. Katos, siihen mentiin ihan samalle kohta. Mitä teet? Jukka. Videon. Minultakin se tuli ottamaan. Kuinen kaveruus. Oho. No moikka moi taas kaikille. Täällä me ollaan Jukan kanssa edelleen Rovaniemellä. Kohta pitäisi tulla vaihtoveturi. Niin moikka moi, täällä taas ollaan Rovaniemellä. Täältä on nyt vetureiden vaihto. Tosta dieselit lähti Keulilta pois ja nyt sitten odotetaan sähköä. Moro! Moi! Tässä ollaan Kyöstin kanssa päivä heiluttu Rovaniemellä. Kaikenlaisia jänniä juttuja nähty ja äsken oli ongelma tuossa autovaunussa. Työmiehet teki pitkän ajan hommia, että ne sai tuon mutkalla olevan oven pysymään kiinni. Ja se dieseli lähti tosta ihan vasta äsken pois ja nyt me odotellaan sitten meidän yöjunaa PYO 274 tulevaksi. Se lähtee kello 20.57 tästä raiteelta 1 Rovaniemeltä. Meillä on vaunu 21 muistaakseni ja samat hytit numerot kuin tulomatkalla. Heipparallaa vaan! No niin, vetureita odotellessa täällä, niin sieltähän tulee jo uusi veturi tilalle. No niin, siitä saapuu Intercity vieraiselle raiteelle. Tämmöisellä sitten mennään. Ja sieltä tulee meidän yöjuna. Näette sen sitten kohta. No niin, siinä menee meidän yöjuna. No niin, tässä on
C-junaa. Siinä menee VR:n auto. Ja meidän junamme tulee tuota pikaa. Tuliko hyvä? Tuliko hyvä? Sieltä tulee meidän yöjunamme. Se tuo Seinäjoen-Tampereen välinen IC on nyt lähdössä. Sitten sun pitää kysästä tuolta tossa junassa. Vaunu numero 27. Vaunu numero 26. Ainoa. Nyt kähti liikkeelle. Miksi tää nyt lähti liikkeelle? No mä luulen, että se... Kato autoramppi. Siinä on autoramppi Rovaniemeltä. Lähtee nyt. Kato, onkohan toi joku entisen autovaunu? Kenties. Siellä näkyy meidän yöjuna P274 ja me ollaan saavuttu tänne Helsinkiin ja nyt odotellaan junassa kotiin menoa. Oli mukava reissu, nukuttiin oikein hyvin. Kyllä. Kiitos.